Tämän parin suoritus oli sitten siinä ja Toivilla koira Cindy ja Rosa Wright numerolla 82 Savonlinnan palveluskoira yhdistyksessä. Valmisteltu 83 hilla, 84 viiva ja 85 raidetta. Tämä on kyllä yksi pienimpiä koiria, mitä me on radalla nähnyt. Tosi suloinen. Vai tekeekö se, että sillä on villavaatteita päällä, niin näyttää niin pieneltä kuin ajelta. Hienosti. Ajassa 59.4.